tiedätkö oot ihan niin ja fiilan sua ihan liikaa. Haluun tarjoa kivan illan olla sun. No niin, moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa uuden video pariin. Joo, täällä mennään vaan kohti kauppaa. Et joo, ja sitten kuunnellaan Bloody Moonia tässä samalla. Ja joo. Näin on. Päätin ottaa pieni video. Et. Joo. Päätin ottaa niin pieni videopätkää sitten, kun menen kauppaan. Joo. Näin on. Mitäs vielä julkaista aamuiset videot tästä näin. Et. Joo. Akkua on 38%. Out. Joo. Noin on. Täällä vaan mennään kohti kauppaa. Et joo. Et joo, se on sitten mo. Hyvää syyskuuta, nyt on syyskuu ja tilatkaa kanava. Syyskuussa tulee joka päivä videoita kello jotain, en tiedä vielä. Mutta syyskuusta tulee, välillä tulee, ei aikatauluilla, välillä taas tulee, mutta joo. Hyvää syyskuuta ja tilatkaa kanava, please. Tämän kerran.